Heti alkuun paljastus. Mä en ole mikään ammattilainen, mutta mä oon vuosikausia joka pääsiäistä edeltävänä aikana maalannut pääsiäismunia. Ja jotain niksejä mä oon oppinut. Esimerkiksi mitä värejä kannattaa käyttää, mitkä tarttuu hyvin ja miten niitä voi koristella ja niin edelleen. Ja nyt mä näytän teille näitä pieniä niksejä. Kaikki lähtee tietysti siitä kanasta ja sen munasta. Ja nämä on tämmöisiä tyhjäksi puhallettuja kananmunia. Ja nämä voi tehdä ihan niin, että tekee isolla parsineulalla reijän tänne yläpäähän tämmöisen pienemmän reijän ja sitten tänne alapäähän isomman reijän. Sitten sillä neulalla täytyy rikkoa se keltuainen, muuten sitä ei saa oikein puhaltamalla ulos. Sitten huulet tiukasti ton reijän ympärille ja kovaa puhaltaa, niin se muna valuu sitten se sisus pois. Sitten mä ihan on käyttänyt tämmöisiä grillitippuja. Nämä on edullisia, pari euroa maksaa 100 kappaletta kaupassa. Ja mä oon laittanut tämän tikun tänne sisään näin ja laittanut pystyyn tämmöiseen puulle. Ja sieltä valuu sitten ne loput, jos sinne on jäänyt jotakin sisään. Tämä teline voi yhtä hyvin olla siis, tähän voi käyttää vaikka reikätiiltä, jos sattuu olemaan. Ne voi panna maljakkoon pystyyn tai sitten askartelun liikkeestä tai kukkakaupoista saa sitä semmoista vihreätä sientä, johon niitä voi panna sitten pystyyn. No joka tapauksessa ne kannattaa edellisenä päivänä jo puhaltaa, koska sieltä tosiaan saattaa niitä jämiä valua tikkuu pitkin ja se haittaa sitten sitä itse maalaamista. Tässä vuosien saatossa mä oon oppinut sen, että ihan perustavalliset akryylivärit, näitä saa ihan melkein mistä vaan askartelukaupoista, niin tämmöisellä akryylivärillä pystyy sitten maalaamaan tämän ensin pensselillä ja näillä tämän pinnan. Tai sitten, tää on vähän tyyrimpää, tämmöinen vaha, tätä töpötellään sitten tämmöisellä meikkisienellä. Tää kuivuu ihan älyttömän nopea, melkein saman tien, tää on sillä tavoin helppoa ja tulee tosi kauniin näköinen se pinta. Jos mä niitä koristelen, mä ensin luonnostelen sen kuvion ihan tavallis lyijykynällä. Se, että se on hyvä olla pehmeä, se tarttuu sitten hyvin tähän pintaan. Tämä on nyt rajannut mustalla ohuella tussilla ja maalannut noi sisäpuolet, niin tämmöisillä metalliväritusseilla nämä tarttuu kans todella hyvin. Sitten mä näytän vielä, kun laitetaan se muna johki roikkumaan, niin siihen mä käytän tämmöistä koruvaijeria ja vaijerilukkoja tämmöisiä pieniä. Ja sit mulla on tämmöisiä akryylihelmiä eri värisiä. Ja kirppikseltä on ostanut nättejä nappeja ja se laitetaan sitten tonne pohjalle siinä tapauksessa, jos nää laitetaan roikkumaan jonnekin. Mä oon ostanut myös kirpputorilta ihan tämmösiä euron maksavia kahvikuppeja. Niihin voi, jos on pääsiäiskattaus, niin tehdä ikään kuin pienet pesät näille munille, niin käydään sekin sitten läpi. Mä aloitan ihan tuolla akryylivärillä ensin. Vaha on tosiaan niin kuiva, että tässä voi tehdä vaikka näin, että ottaa ihan käteen tämän. Tällä samalla tavalla kuin meikkiä laitetaan naamaan, niin tällä sienellä sitten levitetään tätä vahaa tähän. Thank you.
Thank you.